Oikein hyvää aamupäivää teille kaikille. On historiallinen hetki. Kuvaamme ensimmäistä Tummanjoen tällä puolen sketsijohdanto, traileri, bla bla blaata. Ja otetaan vielä yhtä kadonnutta lammasta. Ja mikä se lampaan nimi onkaan? Late. Vittu, siinä oli jonkun verran ihmistä. Sitten ei voi oikeesti enää muuta. Siinä se oot. Muistaakseni soitti Hellulle, että tuu hakee tuosta. Sitten Kari ajoi jonneen. Tämä on Jumal nimen tääty. En tiedä, onko tällä paikalla mitään varsinaista nimeä. Sunilanlahti. Sunilanlahti. Ja tuollahan näkyy Sunilan tehdas, siellä tupruttaa. Siellä noin. Ja ei mitään. Tuossa on joku vanha paja ollut ja siellä näkyy nuo rauniot. Siellä on sellainen pieni sellainen kolonen. Onko se sitten joku hiilikellari vanha? Mistä sitten mystinen tohtori saapuu kohtaamaan nämä ihmiset. Tosin eri päivänä. Toivottavasti nämä ihmiset jättävät tänne hyvän energia jäljen. Action! Siinä se on! Siinä se on! Mitä meni? Loistavasti! Hyvä! Niin. Oikein hyvää päivää taas. Olemme täällä Karhulan ydinkeskustassa. Nuclear Center of the Karhula. Täällä aletaan kuvaamaan kohta puoliin Tummanjoen tällä puolen tällaista johdantotraileri bla bla bla, mikä nyt onkaan. Siellä on studioyleisöä. Ja näillä me mennään. Toihan on semmoinen. Jaha. Joo. Kun tuo tohtori on tommoinen, niin voisi se voitu ilo tämmöinen. Mikäköhän tämäkin on? En minä oikeasti ole mikään lääkäri. Mä olen palomies. Pekkasin Kari A. Kilkasta. Hän tutkii omia kirjoitelmia. Tätä ei voida pysäyttää. Noniin. Noniin. Ei. Tätä ei voi enää pysäyttää. Älkää naurako! Tummanjoen! Tällä puolen on täällä. Vainat! Homma klaarko? Kyllä. Nyt lähdetään kuvaamaan vielä Jumalniemeen, kun tohtori tapaa mystiset ihmiset. Kyllä. Kamera käy. No niin, se on sitten ensimmäinen matsku sisässä. Hyvin sellaista avantgarde käsikirjoitusta. Nyt ei noudatettu juuri paskaakaan, mutta improvisaation riemujuhlaa. Ja tästä lähtee sitten seuraavaksi ihan semmoset oikeat sketsit. Mie en edes tiedä vieläkään, miksi tätä kutsutaan. Tää on johdanto. Kai tää johdanto on. En tiedä. Joku jakolaskuhan tää on. Ei mä oon. Nyt se on tehty. Jani, näytä itsesi. Jani tekee
vähän taikuuksia ja saa tää magiikkaa. Paskakasa. Joo, paskakasa. Over and out. Kiitos, että olitte mukana. Ignition!